Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tänään tällä kertaa arvostelussa on leffa, josta kuulin vasta pari päivää sitten. Eli Disney Plussaan tänään perjantaina 22.8. tullut 20th Century Studion elokuva Eeny Meeny. En siis ollut edes tietoinen tällaisesta leffasta tai tiennyt yhtään, mistä se kertoo, mitä siinä tapahtuu, mutta koska sain mahdollisuuden nähdä tämän leffan ennakkoon, niin päätin sen sitten katsoa ja tehdä siitä arvostelun. Mutta millainen elokuva tämä sitten olikaan? Oliko se toimiva, kehno kokemus tai mitä mieltä siitä oikein olin? No, se selviää itse arvostelussa, mutta ensin täytyy taas sanoa, että jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä, koska tulee uutta sisältöä. Ja sen lisäksi Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä. Näin autat kanavaa ja tuet kanavaa. Kiitos oikein paljon kaikille. Sitten itse arvosteluun. Tämä leffa tekee heti alussa kahdesti niin, että oot aivan varma, mitä seuraavaksi tapahtuu tai miten tämä leffa alkaa, mikä tämä juttu tässä on. Mutta ei. Se tekeekin twistin eikä lähdekään sitten sille linjalle. Ja tämä oli tosi virkistävää. Varsinkin kun mä en oikeasti tiennyt yhtään, mistä tämä leffa kertoo. Ja tässä leffassa on muutenkin yllättävän hyviä twistejä, niin mä tykkäsin siitä. Se ei ollut niin ennalta arvattava. Tämä elokuva muistuttaa jotenkin pikkusen ehkä Tarantinon alkupään leffoja. Varsinkin Reservoir Dogs ja Pulp Fiction tyyliä hieman pikkurikollisia, jotka sitten uivat vähän liian syville vesille. Se muistuttaa myös ehkä pikkusen Edgar Wrightin Baby Driver ja hieman yhdistettynä Spike Lee-leffoihin ja todella paljon puhallettu 60 sekunnissa. Ja pikkusen ehkä Fast and Furiousiakin. Leffa kertoo siis Edie-nimisestä nuoresta naisesta, jonka elämä ei ole mitään ruusuilla tanssimista. Kun hän saa kuulla olevansa raskaana, päättää hän sitten lopulta kertoa luuseripoika ystävälleen, joka sattuu tietenkin olemaan myös narkkari. Ja hänen poikaystävänsä John onkin sitten sotkeutunut yllättäen isoihin rikoskuvioihin vietyään jotain paikalliselta gangsterilta. Ja sitten Edin täytyy auttaa tätä Johnia. Sillä Edie on työskennellyt aikaisemminkin rikollisissa hommissa ja hän on ollut tämmöinen pakkoautojen kuljettaja ja auttaakseen Johnia, niin hänen pitää taas tarttua auton rattiin, pakoauton rattiin, vaikka hän vannoi jättäneensä nämä hommat taakseen. Ja heidän pitää tehdä tämmöinen pieni heist. Eli tämä on myös heist movie. Ei juonesta sen enempää. Leffan pääroolissa nähdään Samara Weaving, joka hittovia oikeasti muistuttaa todella paljon Margot Robbie. Siis mä luulin todella, tai siis niin kuin mä tiesin, että se on Samara Weaving, mutta siis mä katson, että se kuulostaa ja näyttää niin Margot Robbielta, että Mutta siitä huolimatta niin Weaving on todella hyvä roolissaan. Karl Glusman näyttelee taas Johnia, tätä Edin hulttiomiesystävää, ja tekee myös yllättävänkin kovan roolin. Glusman on itse asiassa semmoinen näyttelijä, just se niin kuin näyttää tutulta, mutta sä et vaan oikein saa mieleen, että mistä sä ehkä hänet tunnet. Siitä huolimatta tosi hyvä rooli. Ja yhdessä sivuroolissa nähdään myös aina mahtava Andy Garcia, joka on tässäkin mahtava. Muissa rooleissa nähdään muun muassa Steve Zahn, joka näyttelee tämän Edin rappio-isää. Kyllä, myös isä on melko ei niin hyvä isä. Randall Park, joka nähdään tämmöisessä hauskassa pikkuroolissa. Marshawn Lynch, Jermaine Fowler, Mike O'Malley tai Kiana Simon nähdään muun muassa tässä leffassa. Tämä leffan kässäri on varsin toimiva ja se on täynnä hyvää dialogia ja muistuttaa jotenkin
vähän niin kuin Edgar Wrightin leffoja tai vähän Tarantinomaista se dialogi. Ja mä tykkäsin siitä. Käsikirjoitusohjaus on kuitenkin Sean Simonsin käsialaa, joka on itselle täysin uusi tuttavuus. Toki tämä on herran esikoisohjaus, joten siis se ei yllätä ehkä, mutta hän on käsikirjoittanut muun muassa TVn puolelle aiemmin, mutta nimi ei niistä ole jäänyt mieleen. Eli hän on ohjannut ja kirjoittanut tämän. Ja tämä leffa tekee lopussa vielä yllättävän hyviä käänteitä, ja siksi mä pidin tästä ehkä vielä enemmän, mitä mä ajattelin ihan vaan hetki aikaisemmin, koska mä ajattelin, että tämä oli tosi hyvä leffa, mutta se ei loppunutkaan siihen suoraan, ja se teki vielä pari twistiä, ja mä tykkäsin siitä niin kuin vielä enemmän. Leffa on paikoitellen myös yllättävän koskettava, ja näihin hahmoihin oppii kiintymään tässä, ja varsinkin tähän Samara Weavingin Eeny Meeny-hahmoon, eli Edie, hänen lempinimi on Eeny Meeny, siitä leffan nimi. Tässä leffassa on hyvää toimintaa ja hyviä autotaka-ajoja ja kunnon jännityksen tuntua. Siinä on myös toimivaa draamaa ja ripauksella komediaa. Eli mun mielestä toimii tosi hyvin. Arvosanaksi mä antaisin tällaisen 8,5/10. Eli tosi hyvä leffa. Mä yllätyin oikein, kuinka paljon mä tästä tykkäsin. Tämä siis tulee nyt Disney Plusaan, tai on nyt tullut, kun tämä arvostelu on ulkona, joten kannattaa käydä kurkkaamassa. Tämä ei siis teattereihin tullut, vaan suoraan Disney Plusaan. Laita kommentteja. Ensinnäkin, oletko sä kuullut tämmöisestä leffasta? Tai aiotko sä katsoa tänne? Kiinnostutko vaikka tämän arvostelun ansiosta kurkkaamaan, millainen leffa on kyseessä? Tai oletko jo nähnyt tämän leffan? Ja jos olet, niin mitä mieltä? Tykkäsitkö? Et? Miksi et? Ja niin poispäin. Laita kommentteja. Aina mukava jutella toisten leffahullujen kanssa. Ja nyt myös koodilla leffahullu saat 10% alennuksen kulttileffakaupasta. Eli kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy kulttileffoja aimo-annos. Eli semmoisia vähän legendaarisia leffoja, mistä on tullut kulttiklassikoita, niin löytyy kulttileffakaupasta. Siellä on DVDtä, Blu-rayta. Osassa ei välttämättä ole suomenkielisiä tekstityksiä, ne on tuontiversioita, mutta ne on kuitenkin kaikki tämän Eurooppa eli B-alueen tai kakkosalueen julkaisuja. Kannattaa käydä katsastamassa, ja tosiaan koodilla leffahullu yhteen kirjoitettuna ja isolla saat 10% alennusta sitten loppusummasta. Eli kannattaa käydä tilailemassa itselleen kulttileffoja. Kulttileffakauppaan kanssa tehdään myös kaikennäköistä muuta kivaa lähiaikoina. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita, ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi, ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet.
Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tää oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.